Olipa kerran. Ei missään tietyssä ajassa, eikä missään tietyssä paikassa. Vapahtaja. Hän oli pitämässä joka viikkoista puhettaan kannattajakunnalleen paikallisessa puistossa. Ja totisesti minä sanon teille. Hyvä vapahtaja. Ja ettei yksikään, joka minun uskoo, koskaan huu... Vapahtaja! Teillä on tulppa persiissä. Eikä ole! Se, jonka mielestä vapahtajalla ei ole tulppaa persiissä, heittäköön ensimmäisen kiven. Mihin jäinkään? Aivan niin. Ja ettei yksikään, joka minuun uskoo, koskaan... Ei, pentele. Mulla tosiaan on tulppa persissä. Olet sinä vapahtaja kyllä eri hauska Veikko. Olet sinä vapahtaja eri epeli. Jumalani! Anna anteeksi, vapahtaja. Me uskomme sinua. Anna anteeksi, vapahtaja. Anna meille anteeksi. Mutta vapahtaja ei antanut anteeksi, sillä hän oli kuollut. Ja niin alkoivat kuulijat hiljalleen valua pois. Kukin omaan kaupunkiinsa. Eikä tapahtuneesta enää koskaan puhuttu.